katsotaan, että mikä sitten on sitä, että Casey Park sitten nyt alkoi, että miksi on sitä ihmiset kadulla on ollut niin paljon, että viimeinen, se oli viimeinen kisa. Että ihmiset kokevat sitä, että hallitus tekee, hallitus yrittää hallita ihmisten koko elämää. Millä tavalla? Esimerkiksi abortti-oikeus kontrolloidaan, alkoholimyyntiä ja keyhtiä rajoitetaan, ihmisiä varoitetaan suutelemista esimerkiksi metroasemalla tai parkissa tai puistossa. Ja sen naisten raskaukset ja naisten surmat ovat lisääntyneet. Ja kaikkea, mitä ihmiset käyttää, montako lasta naiset synnyttävät, kaikki elämään puuttuvat. Sitä ihmiset menettävät, että oma oikeutensa, oma kunnioituksensa yksilönä. Ja ihmisillä on se epätyytyväisyys. Ja sama, että Turkin hallitus on käyttänyt myös, että ihmisiä kontrolloidaanko myös hajota ja hallitse taktiikkaa myös, että alevi ja muslimit tai sunnit ja sitten kurdilaiset, turkilaiset laasia tai sitä, tai huivi käyttäneet tai ei käyttäneet naisia. Ja hyvin, että ihmiset hajoisivat että eri ryhmiin ja ihmiset katsovat toisiaan vierasta, meikäläisiä, teikäläisiä ja ryhmiin ihan jakautuneet ihmiset. Ja toinen on, että suurien hallituksen, että hallitus etsii myös, että syyttää koko asiasta, että myös suuria hallitusta ja tukee islamilaisia ryhmiä. Tuosta naisten synnyttämisestä, niin Erdoganin iskulause on, että jokaisen naisen pitää synnyttää 3 lasta Turkissakin. Ja kun Suomen pääministeri oli vierailmassa Turkissa noin vuosi sitten, niin hän ohjasti myös häntä ja suomalaisia, että heidät niin pitäisi hankkia 3 lasta jokaisen. Tämä on hyvä, jos Suomessa ruvistuu vähintään 3. Ja Turkissa on yli 1 000 000 katulapsia. Ja ihmiset sanoo, että mitä me tehdään, mitä me perjätään 3 lapsille. Sitten valtio kasvattaa lapsia kyllä. Sitten miksi sitten 1 000 000 ihmiset, lapset ovat katulla, miksi ei, heille ei ole asuntoja, ei ole mitään. Miksi ei kasvateta heille ihan tavallisessa asuntolassa? Kysymys on sitä, että ja se, mitä se tarkoitti se naisten pukeutumiseen puuttuminen, mitä, minkälaiseen määrin? Ennen oli sitä, että ei saa mennä yliopistossa, jos on huntuja ja näin. Virastotaloihin, ja kun ihmiset työskentävät hallituksen työntekijöinä, ja sitten, että ei saa käyttää se huivia. Eikö se ole aika on kyllä, mutta se on like, että se uskonto ja sitten valtion asiat, että erotettiin silloin. Ja sitten, että kun yliopistossa esimerkiksi ei saa käyttää tai ihan tavallisia yläasteita tai kouluissa, lukiossa, ei saa käyttää ennen, että se huivia. Nyt voi käyttää. Oikeudenkäynnissä esimerkiksi asianajajat tai tuomarit ei saa käyttää. Nyt he käyttävät kyllä. Ja suuri osa, se ainakin, että tukivat ja sitten he se huivi käyttäviä naisia ja toiset ihmiset tai toiset naiset, jotka eivät käyttää huiveja, että jäivät etän syrjiin. Hyvin nopeasti kasvanut se, että islamilaisia naisia, jotka käyttävät huiveja. Ja tässä on taustalla se, että Erdoganin puolue ajaa sitä, että olisi tämmöistä islamilaista pukeutumista myös Turkissa. Ja se, kun niiden määrä on kasvanut, niin niitä henkilöitä, jotka eivät pukeudu islamisääntöjen mukaan, niin niitä katsotaan hyviä kansalaisiin.
Niin, me katsotaan niin kun toisen toisella tavalla ja se niin kun luo paineita myös sillä puolella, että onko Turkista tulossa niin kun samanlainen kuin esimerkiksi Iranissa on tai muissa arabimaissa, että naisilla ei ole mitään oikeuksia. Kyllä siinä eli siis ollaan huomassa tämä Atatürkin ajan. Kyllä, joo, kyllä, joo. Tasavalta, kun on perustettu ottomaanien tilalle, silloin on tullut muutamia sellaisia länsimaisia lakeja. Ja yksi oli se, että valtion virastossa tai virallisessa paikassa ei saa käyttää huiveja.